alueelta. Jypin puolustus on keskialueella vastassa ja siitä myöskin Perrin. Kiekko karvaa pois ja lähtee yrittämään vastaan. Mitkä harautukset ja minkä maalin täräyttää Jypin kapteeni Erik Perrin. Ja siitä mennään kyllä topkoosteisiin heittämällä. Erik Perrin vie Jypin 1-0 johtoon aivan kertakaikkisen mahtavalla maalilla. Kanadalainen Jypin kapteeni näyttää sillä tavalla kipparin esimerkkiä, että tuosta ei enää